Mä oon Kristiina Mäkelä, ehkä parhaiten tunnittu kolmiloikkaajana. Mä tuun Orimattilasta ja on mun koko ikäni edustanut Orimattilan jymyä. Miksi maatalous? Niin vaikka mä oon ihan kaupungissa asunut mun koko elämäni, niin isovanhemmat on ollut maalta ja siellä mä oon pikkutyttönä viettänyt mun kaikki kesät. Ja sitä myötä on tullut tää maatalous tutuksi ihan siellä käytännön töistä. Opinnot on tuonut mut tänne Helsinkiin. Viikissä on valmistunut kotieläintieteen kandiksi keväällä 2020. Ja kun opinnot alkoi, niin ne onkin sitten vienyt mut aivan täysin mukana. Opintojen myötä mä oon ymmärtänyt, kuinka suuri merkitys maataloudella on tässä koko meidän yhteiskunnassa ja kuinka hyvin me tehdään asioita täällä Suomessa. Meillä on erittäin puhdasta ja laadukasta ruokaa ja sitä sanomaa mä haluaisin tuoda vähän suuremmalle yleisölle ja toimia suomalaisen ruoan sanansaattajana. Erityisesti mä otan tältä yhteistyöltä erilaisia kohtaamisia, koska mä uskon, että niissä oppii parhaiten ja näkee oikeasti, mitä se työ käytännössä on. Ja mä oon todella innoissani, että mun unelma maataloussektorin sponsorista on nyt toteutunut. Ja mä uskon, että tää on elämänmittainen yhteistyö, vaikka tää urheiluosuus tässä onkin lyhyempi.